Hande, tuo tänne työkalukassisi. We must checkata, että meillä on oikeat työkalut, että voimme ruuvata paikallentopotkuri. But why is always me? Because sulla on rumimmat kuteet ja... Mene itse hakemaan! Mitä? What's wrong with you tänään? Eilen lauloit tylsän ylisentimentaalisen laulun, and today you are huonolla tuulella. Oletko ihan seko? Go and get the työkalukassia heti! Taatto lähti innoissaan joulukuusen hankintaankin juupa. Oi, onpas ihana kuusi. Minä kaadoin sen itse omasta metsästä. Minä haen sille jalan. Seikka on saletti. Jaa, mutta missähän se on, niin se suuri joulukoristelaatikko? Mihinkähän se on voinut kadota? Minä